Tervetuloa tähän Lepilauduni 147, eli osa 147. Tämä video on opetettu Jampa Tuomiselle, tai Jampa Tuomiselle on ollut mun leppilaulaja, ollut mun nuosuudessani. Täytti viime kuussa toukokuun 11. päivänä 70 vuotta. On kuollut 98 vuonna. 41-vuotiaana. Ja viime kuussa jompa täytti 70 vuotta on kulunut syntymästä. Eli Pajoneja Jampa Tuominen, eli nyt tulee tämä Jampa Tuominen, eli kuumat kyyneleet. Olkaa hyvä. Tämä video oli opetettu Jampa Tuomiselle, eli vähän rakkaat olit tyttöt ja heidät ja ruuat.